Meikäläinoit ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan tosiaan vähäsen Hunger Gamesia. Täällä Mineplexin servereillä pelataan yksin. Toivottavasti joku näytti tämän päivän videosta, koska osa videoista ei innoitettu kauheasti. Osa ei ymmärtänyt se ideaa, jotkut dislikes niinku aina. Ja jotkut ei tykännyt siitä, että en tee Minecraft-videoita enää ikinä. No, arvatkos mitä? En teekään. Hehehe. Ei vaan. Se oli nyt vaan semmonen kokeilu, että mitä mun kanavalla pärjäs osu, että vois tehdä sitä jatkossakin enemmän, mutta ehkä nyt ei kuitenkaan. Et ei ollut mikään maan paras vastaanotto sillä pelivideolla. Tälleen. Jos nyt vaikka ei. Jos nyt vaikka nyt oikeesti ei. Kyllä me voidaan tapella jo tälleen, mutta jos nyt vaikka kuitenkaan ei. Et voittais, niin se voisi olla ihan hyvä mun mielestä. Osaan puhua. Mielestä. Kyllä. Tekee järkeä. Hyvin pitkälti tekee järkeä. Kyllä. Elä asian kanssa. Tekee liikaa järkeä. Okei, täällä on joku ihan järkyttävän hyvässä kamassa oleva suomalainen. Järkyttävän hyvässä kamassa. Joo, mä oon ehkä vähän lovi edelleen näköjään. Siitä äskeisestä fightista. Joten, jos nyt vaikka ei kuitenkaan. Se olisi olla aika ideaali tilanne. Eli tilanne kuin asia. Ilman opinion. Hei! Mä just todistin tiimaamista vahingossa. Nice. Get proper kills, boy. Hyvä toi sinisorsa just tota... hoidat mun puolestaan toisen. Mä nyt hoidan tänne. Jos se nyt vaikka pysähtyis. Mä haluun nää Iron kengät, niin... sit voi lopettaa sen jahtamisen. Tai no, itse asiassa en, koska se tiimas. Joten ei sellaista hyväksy. Sulla meni yhtä paljon aikaa tuossa kääntymisessä, kun mulla niinku olla noitten lumipallojen seurauksen, ei kun vaikutuksen alaisena. Onko sulla kulta vai kanamana kulta? Okei, tää ei pysty, tää pystyis manipuloida jonkun muunkin tää tiimaa, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Mutta tota, voisin silti koittaa. Fightaa tän. Noobi PvP, ei kun laatta PvP, ei tykkää noobeista. Sano se väärinpäin. Noobi PvP ei tykkää laatoista. Epäilet, että se tykkää aika paljon laatoista, koska se nimi on kuitenkin laatta PvP. Hei, stop this guy! Hyvä, se stoppas mä keitä. Ja vaan, koska se halus lyödä. Mikä ei tee yhtään järkeä. In my opinion. Itse se kerkes syyä. Nyt se pystyy vain juosta lisää. Okei, se noin nopeasti olisi kerännyt syyä. Tää olisi itse asiassa. En tiedä missä vaiheessa se aloitti se syömis. Jos se söi jonkun porkkanan tuli, niin ei se... Että tota... Ei se kerännyt saada regenerationia siitä, koska olen juostunut sen verran pitkään. Vaikka mä olisin syönyt omenaa, siinä on syönyt kauemmin aikaa. Mä en oo saanut tästä regenerationia. Ketkä ihmees täällä tiimaa? En tii. Elämä. Joo. Nyt me mennään vaan tästä suoraan eteenpäin ja... annetaan ton olla, mutta käydään mieluummin enchanttaa meidän puumiakka, mut ei nyt kuitenkaan. Joo, ei meillä liitä ruokaa saada regenerationi. LOL, ahahahahaha! Siis, onks tosissas? Joku tappoi sen just tässä. Onks se tää Vekkutsi? Vekkutsi se oli. Mutta tota, missä se on? Hei, suolamies.
Että on toitos tuohon. Hetkinen, joku on mennyt takaa. Käydään chanttaa täällä, me olemme, koska mä epäilen, että tuossa on joku. Voisin testaa kompassilla, että onko siinä joku, mutta me. Miksi mä edes enchanttasin, vaikka mä tiesin, mitä sit tulee. No, oli vörtti. Jollain tavalla. Miksi tuolla tuo team chat? Ei kun niinku se varmaan kirjoitti sillä hashtag ets voittaa tai ets rekta. Mutta ei. Hashtag ei halua toimia. Koska hashtag jolo. Ei ole looginen asia. Eläkeä asian kanssa. Toinen oli aika helppo. Reilu kerran. Sillä toinen oli ihan järkyttävän helppo itse asiassa. Dark Eds. Se Dark Eds tappoi sen Vekkutsin, joten sillä Dark Edsillä on aika järkyttävän hyvät kamat. Ja sitten se tappoi jonkun toisenkin. Jo Vekkuits ja Arttu M oli tiimi. Niitä haukuttiin tiimaajiksi. Mä tiesin. Ja Arttu M on vielä aika järkyttävän suuri levellinen. Että tai no... Tänne joo. 50 levellinen. Ei se niin iso kuitenkaan. 75 on periaatteessa vasta puoliväli. XP:n kohdalla. Et joo. Joo. 68 blokkia. Dark Eds. Joo, itse asiassa ei saanut jostain syystä niitä rautakenkiä. Wow! Mä oisin kerännyt ehkä toh OP-kysymysmerkki. Kysytään. Miksi mä se muuten sanoin ei? Mä oisin voinut myös sanoa joo. Lehmonen, please. Älkää jaksako targetteja ammua. Tiesin! Nää jonnet ei osaa jättää mua millään tavalla rauhaa. En tiedä ketä näistä jonneen on ihan sama. Lehmonen vit... Come on, ime isääs. Se tukehu siihen imemiseen. Ei vaan. Tää on kyllä vaan. Voiko se nyt jättää mut vaan rauhaan, kun mä yritän lootata, kun mulla on ihan paskeat kamat. Mä tarkoittaa sitä yhtä jatkaa, eikä siitäkään tullut yhtään mitään. Koska sekin vain juoksi ja sit kuoli jollekin muulle jantterille ja sit joku muu jantteri tappoi sen. Okei, nyt mä sain Iron Bootsit. Mitä mä olin hakenut koko tän matsin ajan tyyli. Nice. Lehmonen. Payback. Mä haluun mieluummin tappaa sut, koska sä olit aika ilkeä. Toiseen tää jättänyt rauhaa toi toinen. Nohan se rauhan jättäminen. GG. Miten se oli noin lovi vielä? Tai GG. Well played. Joo, mutta kiitos kun katsoit tätä päivän videon. Jättäkää tykkäys. Ja ei mulla muuta. Se on seuraava videosta. Ciao.